No niin, tervetuloa projektiryhmän opiskelijat katsomaan meidän viimeistä raporttivideota ja ryhmä Rämä on taas palannut rikospaikalle eli Stellan tähtitorille ja käydään vähän läpi sitten tätä meidän projektia ja miten se meidän mielestä on mennyt. Ja Tuuli antoi ohjeet, että nyt hehkutetaan, niin nyt sitten hehkutetaan ja aloitetaan toimeksiantajasta, eli Suur-Savon osuuskauppa ja tarkemmin sitten vielä Stellan markkinointiassistentti Leena Vironenhan meillä oli toimeksiantajana. Ja toimeksiantajalta me saatiin aika lailla vapaat kädet tähän meidän projektiin ja siitä kyllä vastuuta meille annettiin. Eikä voin sanoa meidän ryhmän puolesta, että ei paljon päätä palellut, että aika hyvin saatiin hommat hoituun ja hyvä hommahan se oli meidän kannalta. Vastuuta annettiin, että hyvää kokemusta jatkoa varten ja muutenkin niin tuli tämmöiset käytännön asiat sitten hyvin tutut, miten tapahtumia järjestetään. Ja seuraavaksi varmaan sitten itse JP kertoo vähän meidän projektiryhmästä. Joo, no ryhmähän toimi meillä aika hyvin heti alusta saakka. Janne oli meillä vähän semmonen niin sanottu projektipäällikkö, päällepäsmäri. Huolehti tällaisia juoksevia asioita aika paljon ja sitten Atte ja meikäläinen oli tämmönen seremoniamestari tässä ja sitten Nasu hoiti tämän duunarin rooli eli harmonia oli hyvä tässä meidän ryhmässä ja itse asiassa sitten projekti kun toteutettiin niin Atte toimi meillä niin hattaramestarina ja sitten Nasu oli aseenkantajana siinä ja meikäläinen hoiteli sitten vähän sitä sun tätä semmoista juoksevaa asiaa, hoiteli noita standeja siellä ja sitten tuo Janne oli sitten semmonen päällikkö siinä, että hoiti vähän kaikkea ja huolehti, että hommat hoituu ajoissa ja näinpä siinä aika hyvin saatiin hommat purkkiin ja kaikki tapaamiset mitä meillä oli niin ei ollut oikeastaan mitään semmosia hirveän erimielisyyksiä tässä ryhmässä, kyllä saatiin hommat hyvin hoidettua. Mut jos Janne kertoo sun tuloksista vähän, että ollaan saatu aikaiseksi. Elikkäs markkinointibudjettihan oli tähän synttäreille semmonen 62 000 euroa. Sitten meillä lauantaina oli kävijöitä ja se oli Stella ennätys, mitä nyt on ikinä ollut, niin vähän vajaa 16 000 ihmistä ja viime vuonna esimerkiksi tuossa synttäreillä, ne oli kylläkin maanantaina, mutta silloin oli vähän vajaa 15 000 ihmistä. Että siinä on melkein 1,5 ihmisen kävijän kasvu, niin se on kyllä aika hyvä tähän taloudelliseen aikaan mitä on. Noita liikkeiden myyntehän me ei tietenkään saa tietoa, koska ne on salaista, niin niistä ei voi kertoa mitään. Ja yhteenvetona varmaan tästä nyt projektista voidaan vetästä ja mitä nyt toimeksiantajallekin palautetta saatiin, niin ihan suoraan Leena Virosta lainatakseni, niin jos ei pojat tästä 5 saa, niin sitten lähtee opettajalle soittaa. Ja sitten takaisin Pasilaan.